Moikka ja tervetuloa uuden videon pariin. Nyt on torstai, kello on 8 aamulla. Mä söin just aamupalan ja ihan kohta lähden heittämään Neroa ulos. Tänään on luvassa My Day-video ja otan teidät mukaan. Mä lähden Helsinkiin mun valmentajan luokse, Markon luokse, niin kuvaan sieltä videoa ja muutenkin kiva, että pääsitte nyt vähän hyppäämään tähän mun dieettiarkeen mukaan. Dieetti on tosiaan alkanut, niin tosi kiva päästä näyttämään, että tämmöistä se taas on. Onko sä ihan ready to go? Ootko Nero ihan valmis menemään? Me käydään yleensä tässä semmonen niinku puolen tunnin lenkki Neron kanssa. Ja Nero on siis Patrikin eli mun poikaystävän koira. Ja mä oon nyt ottanut hommakseni viedä lenkeille. Aivan ihana toi taivas. Tulossa varmaan kaunis päivä. Harmi, että tuolla lenkkipolulle meni just semmonen toiset koirat. Joudutaan menee nyt vähän eri reittiä kuin normaalisti. Mä oon nyt siis vienyt Neroa aamulenkeille ja muillekin lenkeille kyllä miten sattuu, koska mulla on askelmäärät sillä, että pitäisi täyttyä niinku 10 000 askelta päivässä. Ja nyt kun mä oon pääsääntöisesti kotona, niin sitten se arkiaktiivisuus on aika pientä, niin tässä saa superkivasti sitten mentyä ja myös koira saa sitten samalla liikuntaa. Niin on kyllä kiva ollut, että tästä on nyt tullut kyllä ihan meidän juttu tää ulkoileminen. Nyt on kyllä maisemat kohdillaan. Tää on ihan sikakiva tää aukea pelto. Täältä me tullaan aina. Sitten me kierretään tuolta rannan kautta, niin tää on ihan kyllä lemppari, kunhan ei tule vaan muita koiria vastaan. Mun oli tarkoitus teille näyttää mun riisinkeitintä ja kertoa siitä, kuinka hyvä se on ja kaikkien kannattaa sellainen hommata. Mutta älysin, että mun pitää lähteä täältä alle 45 minuutin päästä. Ja riisinkeittimessä on se, että se on ihan superhelppo, se on ihan kätevä ja suosittelen ehdottomasti. Mutta siinä on se, että siinä kestää 45 minuuttia, kun se valmistaa sen riisin. Tarkoittaa sitä, että mä en nyt ehdi tehdä sillä. Myös muusikassa, kun mä olisin keittänyt riisiä kattilassa, ei sillä, että se ei olisi tuttu juttu, mutta mä meikkaan nyt, niin meikattu. Noin, ja nyt mulla on aika kiire. Mun pitää pistää vielä ruuat valmiiksi. Sit pitää vielä vähän tehdä tukalle jotain pakata. Ja lähtee. Kanttaviin sen päästä tulee pussi. Mä pistin nyt 2 annosta tuohon samaan. Tossa on siis kanaa, riisiä, avokadoa, sitten on oliiviöljyä ja sitten vähän salsaa. Sitten mä otan banaanin ja protskuvanukkaan. Nyt menossa sinne bussipysäkille. Meinas vähän tulla kiire. Ja kassissa tilanpuute. Mä ajattelin, että mä en jaksa raata mitään jättikassia tonne, mutta sit kun on ruuat ja läppäri ja reenikamat ja korkokengät, niin kyllä siinä yllättävän ahdasta tulee. Mulla menee tästä joku semmonen about puoli tuntia keskustaan, niin sitten tasalta tulee, kello on nyt 20 yli, niin tasalta lähtee sitten juna kohti Helsinkiä. Toi juna on puoli tuntia myöhässä. Joudun nyt odottelemaan täällä. Käyn varmaan kaupan kautta. Mun banaani oli murskaantunut tonne mun laukkuun, niin ostan uuden. Mut joo, vähän ärsyttää. Onneksi mä ehdin sinne valmennukseen, koska mä tulin aikaisemmalla junalla. Niin se mahdollistaa nyt tämän, että en ole myöhässä tästä. Onneksi. Viimeksi kun mä tulin katsoa Markoa, niin mulla tuli kiire. Että mä just, niin mä en ehtinyt niinku lämpäämään ennen kuin
alettiin reenaan, tai siis lämpättiin siinä sit aluksi, mutta tavallaan se vie sit aikaa siitä itse reenistä, niin mä otin tän aikaisemman junan sen takia, mutta onneksi otin, koska mä eihin tonne nyt niinku varttia ennen kun valmennus alkaa. Tulin nyt kamppiin ja täältä lähtee sitten junbussi. Pääsin nyt tänne Majorskymmille ja nyt mä menen lämpäämään. Katsotaan minkälaisia klippejä, jos saan jotain tosta reeniltä, mutta en nyt pääsiäisesti keskity siihen. Kello on nyt 3:30 ja mulla loppui toi valmennus, meni tosi hyvin. Hirveästi en siinä nyt kuvaillut, koska totta kai halusin keskittyä siihen itse reenaamiseen. Ja kun Markon kanssa ei kuitenkaan joka päivänä, niin oli tärkeää kuitenkin keskittyä se läsnäolo sen toisen kanssa. Mut joo, nyt takaisin kamppiin ja sieltä mä sit kävelen tonne rautatieasemalle. Pakko yrittää vääntää nää täällä kampissa syödä, kun muuten menee niin kauan, että pääsee junaan. No, koti on selvitty, kello on joku 6:30. Mä nukuin tossa junassa, niin sen takia ei oo mikään ihan älyttävän super väsy, mut kyllä niinku tuntee, kun tossa kuitenkin tuli reenattua niinku 2,5 tuntia putkeen, niin vaikka toki totta kai pitkiä palautusaikoja, koska puhuttiin kaikkea tälleen, mutta kuitenkin, että on silleen koko ajan sen 2,5 tunnin ajan aktiivinen, niin kyllähän se verottaa. Mä näen siis Markoa about semmonen kerran 2 kuukauteen, vähän riippuu nyt miten mä itse haluan. Mähän itse määritän sen, tai silleen, että voin varata häneltä niin kuin aikaa, mutta en mä oo nähnyt sit niinku silleen tarpeelliseksi nähdä niinku joka kuukausi. En tiedä muuttuuko joku asia tässä nyt prepillä, että haluuks sitä nähdä niin kuin useammin. Toi on toki nyt, että miettii, että mä oon lähtenyt tänään täältä niin 8:15 ja kello on nyt kohta 7, niin tohon niinku menee tosi paljon aikaa tohon reissuun. Mutta oikein passeli käynti, oli kiva saada vastauksia kysymyksiin ja kiva muutenkin, että valmentaja vähän niinku näkee, että mikä touhu ja onko jotain korjattavaa ja tämmöstä, niin oli kyllä tosi onnistunut käynti. Mä muuten ostin sieltä Helsingistä niin Lifeista niin nämä puhdistamon D-vitamiinia ja sitten elektrolyyttejä. Tää ananasmaku on mun yksi lemppari. Mennään nyt käyttämään Nero ulkona. Joo, mutta semmoista ei niin yksityiskohtaista. Joo. Että sais tuon valmiiksi. Sitten meidän oli tarkoitus, että me jatkettaisiin tää vittu mikä kulissi. Mitä oikeesti näemme? Mullahan on makrot ja sitten mulla on myös ruokavalio, mutta mä tykkään makrottaa. Saa vähän vaihteluvuutta siihen ruokavalioon, niin nyt saa sitten iltapalalla tehtyä oikein kunnon puuroleipäsetin. Ja nämä taatelit ovat rakkautta. Tää on se hyvä maku. Niin mä saan syötyä
Täällä laitettua näitä pari iltapalalla. Eli iltapalaksi on puuroa ja sitten leipää ja taateleita. Ja normaalisti päivän aikana syön enemmän kasviksia, mutta kun yritin saada noin 2 ateriaa saman boksin sisään, niin jätin ne sitten tältä päivää vähän vähemmälle, mutta meillä on tämmönen kevyt ilta katsottavana tässä. Kello on nyt 8 ja aletaan painamaan pehkuihin. Ainakin jatketaan sarjan katselemista tuolla sängyn puolella, mutta kiitos ihan hirveästi kun oot katsonut tän videon ja seurannut mun päivää. Ja tykkää videosta ja tilaa kanavan, niin me nähdään taas seuraavassa videossa. Moi moi!